Moi Finnis, miten menee? Kyllä. Niin, kato sun suppajamäärää. Sulla on nyt 102. Tuli 5 suppaa jostain lisää, että me päätettiin nyt vähän yllättää sut tälleen näin, että täällä striimissä niin, että näin nyt vähän suppassut, että onnea vaan 100 suppaa ja sitten olehan hyvä. Niin. Että tällä temppu tehtiin. Toivottavasti kelpaa. Ei mulla muuta, se on morjens.